Joo, tähän se Guggenheim museon sitten pitäisi nousta. On kyllä hieno olla täällä marraskuussa ja kaunis on alue. Ja osaan oikein nähdä, miten turistit valtoimena iskee tähän marraskuiseen viimaan ja kattelemaan Guggenheimin kaunista taidetta. Mitä ihmettä sieltä mahtaa sisältä löytyäkään. Hei, tästä voi lyödä nyt vetoa. Hyväksyykö kaupunginvaltuusto Guggenheim museon rakentamisen? Tämä ratkaiseva äänestys on ensi keskiviikkona, ja tällä hetkellä kertoimet puhuu sen puolesta, että kyllä hyväksyy. Munkinlaista spekulaatio on ollut liikkeellä, niin käykää veikkaamassa oma näkemyksenne ja tienatkaa Guggenheimilla rahanne. Olkaa ensimmäinen Suomessa, joka tekee rahaa Guggenheimilla. Siinä on hyvä idea. Otetaan tähän nopea vielä yksi kilpailu. Kysymys tosiaan kuuluu, hyväksyykö kaupunginvaltuusto Guggenheim museon rakentamisen, kyllä vai ei? Jätä vastaus tuohon alle kommenttikenttään, kyllä tai ei. Ja oikein vastainen keskiarvotaan 50 ekeä pelirahan Kulpetille. Kun sit kun tää peliraha napsuu sulle, niin sit sä voit käydä veikkaamassa seuraavaksi vaikka Talvivaaraa. Ei oo silläkään hirveän moni suomalainen tehnyt fyky. Mut hei, nyt lähetään kyllä helvettiin täältä näin. Päästiin tänne lämpimään. Mikä sun nimi muuten oli? Antero Lyppä. Okei. No niin, hyvä nimi, hyvä nimi. Antero on hieno nimi. Hei, mitä mieltä tosta Guggiksesta? Aiotko käydä? Ja haluatko ensinnäkään, että toi valmistuu, tuo pytikin tuohon? En halua. Enkä aio käydä. No miksi näin? No, koska se ei ole kannattanut missään muuallakaan. Ehkä ihmisten mielissä on kannattanut. Ehkä. Joo. Hei, jos sun pitäisi löydä vetoa tästä aiheesta, että valmistuuko tuo pytinki tuohon vaiko ei, niin minkä puolesta löysit vetoa? No, niitä ei valmistu. No niin, sit vaan betsit sisään.